Arvoisat matkustajat, tervetuloa Viihdepalatsin elämysmatkalle. Varmistaaksemme iltanne sujuvuuden, pyydämme teitä kiinnittämään huomiota seuraaviin turvaohjeistuksiin. Matkan aikana saa ja kuuluukin nauttia, joten asetu mukavasti istuimellesi. Valojen himmeneminen on merkki matkamme alkamisesta. Ellei sinulla vielä ole juotavaa, ota välittömästi yhteyttä lähimpään tarjoilijaan. Etukäteen aterian tilanneille tarjoilu alkaa shown ensimmäisellä välilaskulla, jatkuen aina määränpäähän saakka. Jos hätä yllättää, saniteettitilat löytyvät tuloaulasta sekä alakerroksesta. Koska matkamme on savuton, pyydämme vastustamattoman nikotiinihimon sattuessa matkustajia siirtymään koneen ulkopuolelle. Tupakointimahdollisuus on järjestetty sisääntulo-ovien välittömään läheisyyteen. Tämä koskee myös sähkötupakan nautiskelijoita. Mikäli matkan aikana ilmenee tarvetta tankkaukselle, jota henkilökuntamme suosittelee lämpimästi, löydätte kaikista aitioista ja alakerran pöydistä tarjoilijan kutsumispaidikkeen. Oma toimitankkauspiste löytyy yläaulasta, jossa on tarjolla myös pientä purtavaa, suolaista ja makeaa. Ottakaa siis mukava asento ja nauttikaa matkasta. Henkilökuntamme palvelee teitä mielellään koko matkan ajan. Ja muistattehan, että iltaa voi jatkaa kanssamme aina pikkutunneille saakka. Koko Viihdepalatsin miehistö toivottaa teidät tervetulleeksi. Nautinnollista elämysmatkaa.